Niin. Kanekorsuja ei kauhean paljon ole testeissä käynyt, eikä muutenkaan niitä ole koko maassakaan varmaan kovin paljon, mutta mielestäni tämä oli kyllä tosi mukava yksilö siihen, mitä on nähnyt. Näitä on monenlaisia. Joo, tällä koirallahan oli eväitä toimia ja se kyllä näkyy nyt tässä meidän arvostelussa. Eli jos lähdetään tätä lopusta päin, tästä laukauksesta. Niinhän se ei reagoinut sen kummemmin, että ihan normaali hyvä reaktio, eli laukaus varma on. Luoksepäästävyydessä ei mitään ongelmia. Tämä on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin vieraitakin ihmisiä kohtaan. +3 siitä. Koiran kovuus, pehmeys. No me ei oikeastaan pehmeyttä nähty missään tässä koirassa, että se kyllä hyvin ryhdikkäästi niin kuin meni tämän radan, mutta ei ole kova koira, että sillä tavalla kuitenkin reagoi ja nöyrtyy ihmisenkin edessä, että kohtuullisen kova +3 paras arvosana siitäkin. Koiran temperamentti, vilkkausaste. Vaikka on noin iso koira, niin on kyllä ketterä sekä liikkeeltään että sitten myöskin niin kuin psyykeltään oli koko ajan niin kuin mukana oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti tapahtumissa. Ja tämä on sitä meidän ihanne vilkkautta, eli +3 vilkas. Koiran hermot. Se pysyy hirveän hyvin kasassa koko testin ajan, vaikka se tosi voimakkaasti reagoi mihin, niin se pystyy heti sitten palautumaan näistä jutuista ja ei juurikaan hermostoltaan kuormittunut. Se, että tommonen koirahan kuolaa, siis kun se rakenne on jo sellainen, niin sieltä räkää lentää ja kuola valuu, mutta että se ei ole niin kuin hermostoista johtuvaa, vaan tästä muusta aktiivisuudesta. Niin ruksi on kohdassa +2 tasapainoinen. Taisteluhalu, kamppailuhalu, se on se moottori, millä koira kulkee ja sitähän tällä on. Sehän taisteli niin kuin joka paikassa eteenpäin. Tuolla pimeässä tuli pieni jarrutus, mutta se taas sitten johtui siitä, että kun kerkkä pamautti vähän lattiaa, niin se otti sen kohteekseen vaan ja jäi tuijottamaan siihen. Kun sitten rikottiin se ajatuskuvio, niin koira läksi taas liikkumaan. Niin tämä taisteluhalu siis on suuri, +3. Puolustushalu, joo, kuinka puolustaa laumaansa sinua. Ja se oli ihanen näyttö, että se ei mene yli, ei riehu niin kuin päättömästi, mutta koko ajan otti kantaa hyvin sinun etupuolella. Se on +3, kohtuullinen, hillitty. Sitten toi terävyys, mistä rensselit petti sitten. Se oli jo pikkasen niin kuin sellaista yliampuvaakin se, että mun ei tarvinnut paljon töitä tehdä, kun lähestyy ja ärsyttää, niin sieltä tuli vastetta kyllä alusta alkaen niin kuin ihan reilusti. Ja sillä nyt ei sitten enää ylläkään tuohon ihanteeseen, vaan se putoaa pykälää alemmaksi, eli +2 suuri, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ja tämä kannattaa niin kuin arkielämässäkin muistaa, että tämä syttyy aggression kautta aika helposti. Se on hyvä tietää, välttää sellaisia tilanteita. Ja toimintakyky kaiken kaikkiaan kyllä tällä koiralla on hyvä, +2. Ja nyt nämä ruksinpaikat on se, mitä me halutaan tästä koirasta kertoa. Lomake pisteyttää asian. Nämä on kaikki plussapuolen pisteitä, 249 pistettä. Se on hyvä. Kiitos.